Jatketaan tässä videossa tämän saman reaktiotutkimista, mitä tutkittiin jo edellisessä videossa. Eli vety ja jodi reagoi ja muodostuu vetyjodidia. Ja otetaan nyt tämmöinen lukuarvoilla, tämmöinen tilanne. Tämä on hyvin tyypillinen tasapainotehtävä. Ja meillä on alkutilanne, joka on merkattu tässä tänne näin. Ja tässä alkutilanteessa meillä on sinne litran astiaan laitettu 0,5 moolia vetyä ja 0,5 moolia jodia. Mutta tällä kertaa meillä ei olekaan yhtään näitä tuotteita. Eli tuotteita meillä on 0 moolia per litra alkutilanteessa. Ja sitten kysytään, että mitä reaktiossa tapahtuu. No sehän me tiedetään, että reaktiossa varmasti lähtee muodostumaan näitä tuotteita, koska me muistetaan täällä, että meillä oli se tuo tasapainovakioarvo 54. Että itse asiassa reaktio on aika paljonkin tuotteiden puolella. Mutta kuinka paljon se on tuotteiden puolella? Lähdetään tutkimaan sitä. No sitten tässä toisessa sarakkeessa on muutos. Tämmöinen taulukko kannattaa aina piirtää tämmöisissä tasapainotehtävissä. Ja nyt tarvitaan stoikiometrisia kertoimia. Täällä kertoimena on 2 ja täällä 1 ja 1. Noin. Ja jos ajatellaan, että tätä vetyjodidia lähtee muodostumaan, niin samallahan näitä lähtöaineita lähtee vähenemään. Ja jos merkataan X:llä, kuinka paljon tuota vety vähenee, niin sama X:n verran vähenee myös jodi, koska niillä kummallakin on stoikiometrinen kerroin 1. Ja sitten toisaalta, kuinka paljon vetyjodidia muodostuu, niin sen kerroin on kaksinkertainen, joten sitä muodostuu 2x. Eli se lisääntyy plus 2x verran. Ja sitten tänne viimeiseen kohtaan on siis tämä konsentraatio tasapainotilassa. Ja tasapainotilassa konsentraatio on siis 0,5 miinus x. Ja täällä se on kanssa 0,5 miinus x. Ja täällä se on 2x. Noin. No sitten viime videossa kirjoitettiin tasapainovakion lauseke tälle reaktiolle. Tasapainovakion lauseke on siis vetyjodidin konsentraatio toiseen potenssiin. Tämä on siis stoikiometrinen kerroin täällä. Ja sitten jaettuna lähtöaineiden konsentraatio kerrottuna yhteen. Ja tulokseksi tuli 54 tietyssä lämpötilassa. No kirjoitetaan nyt nuo konsentraatiot tuonne ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli 2x on tuo vetyjodidin konsentraatio, se toiseen potenssiin. Ja sitten vedyn konsentraatio kertaa jodin konsentraatio, niin se on 0,5 miinus x kertaa 0,5 miinus x, eli 0,5 miinus x toiseen. Noin. No nyt siellä on yksi tuntematon x, ja se x pitää sieltä saada vaan ratkaistua, niin sitten me tiedetään, että minkälainen on tilanne tasapainotilassa. No otetaan reaktion, itse asiassa tästä voidaan ottaa reaktion kummaltakin puolelta neliöjuuri, ja saadaan tämä vähän siistimpään muotoon. Ja neliöjuuren jälkeen reaktioyhtälö näyttää täältä, siellä on yläkerrassa 2x, ja sitten alakertaan jää tuo 0,5 miinus x. Ja sitten kun tuosta 54 otetaan kanssa neliöjuuri, niin siitä tulee 7,4. No nyt tässä on hyvin yksinkertainen yhtälö, josta kaikki varmasti osaa tuon x:n pyörittää esille, joten en nyt lähde itse pyörittää sitä x:ää, mutta se x:n arvoksi tuon reaktioyhtälön kun ratkaisee, niin tulee 0,39. Ja se x oli siis konsentraatio, eli se on yksikkönä moolia per litra.
No nyt, me nähdään täältä, että tänne näin, kun sijoitetaan tuo x-arvo, niin voidaan laskea tuo tulos. Eli 0,5 miinus x on 0,11 molia per litra. Tätäkin on 0,11 molia per litra. Ja tätä on kaksi kertaa tuon 0,39, eli 0,78 molia per litra tasapainotilassa.